ei ole mitään. Siinä ei tullut sellaista. Ja tullakin tulla. Niin tulla, joo. Meinaa tulla. Se oli varmaan loppu. Tuonne dekkaari. Ei sillä mitään välillä. No ei sillä kyllä. Se on taivaan tosista. Tuonut ei matkia tehdä. Mutta eikö se korosta silloin kantaa? Sitten lähtee 7. Sen mä katson, että lähtee 7. Siis tämä siis tässä. Ei muuta kuin lisää tuloksia. Niin on paljon tämä. Eli tätä voi olla kaikkeessa tehdä. Ja nyt se vaihdo pois. Kaikki on vaan kotona tässä. Niin, niin. Hirveä tähtävä. Mikään ei estää tämän vuoron kolme. Tätä on asia siitä. Koska nyt muodissa sitten. No, onko se kauhean vielä? No, en tiedä. Ne on aina olisi HMS. Tätä voisi auttaa. Koska nyt siitä on ollut yhtä, että video vastaa. Tuota olisi kiva tuolla. Niin. Tulee vaan kopiosta. Tässä on pokkeen. Joo. Se oli sen viikonloppuun. Ai niin, et lähtevä sen. Se oli sen sanoa vaan. Joo. Hyvä, kun sä voittisit kekissä. Miten se kekki jätti linnoittamaan? Niin vielä Petri oli sen voittanut torun, puhtaan torun. Se oli hyvä, kun kekki jätti.